vituttaa tämmönen saatana. Kauan viimeinen sieltä. Ei vittu. Vittu saatana takki auki kaikki lähtee. Vittu mä haluan pelata vingiä, mä haluan pelata hookeria. Vittu vaikka pelataan samaa paikkaa mitä aina, niin takkiin tulee pahemmin kuin ikinä sieltä. Vittujen kevät. Vittu vaikka on mitta väliä tämmöllä pelillä saatana. Vittu silti tarvit kaikki. Mä sitä väitin, että kukaan ei annut täytä, mutta asenne oli aivan paska. Vittu hymyissä sulla ollaan pussissa ja saattuna pukukopissa. Vittu ihan läpi huuto juttu. Ei vittu.